Se on morjens. Tällä pikkuraktorilla me ollaan nyt kierretty reilun vuoden verran kaiken näköisiä raktoritapahtumia. Ja tää on saanut aika paljon mielenkiintoa osakseen. Mut mua on häirinny tässä raktorissa se asia, että nää etupyörät on tällaiset vetokuviolliset, mutta tää on joku takavetonen. Eli katsotaan, että saataisiko tähän etupyöriinkin veto, niin saataisiin tästä ihan oikein nelivetoraktoriin, niin kuin alkuperäinenkin oli. Ja tännehän me tarvitaan nyt ihan ensimmäiseksi, jos me jotain vetoja halutaan saada tänne eteen, niin tasauspyörästö. Se pitäisi saada tänne etuakselille. Ja täällä ei ihan hirveästi tätä tilaa loppupelissä ole. Olen koittanut katella mönkkäreitten ja tällaisen puutarharaktorien nelivetojärjestelmää, mutta ne kaikki tuntuu olevan vähän turhan isoja. Mutta se ei kuitenkaan täällä etupäällä ole paljon mitään painoa ja tehoakaan ei joku kolmisen hevosvoimaa, niin se ei välttämättä tarvis olla kauhean iso. Niin meinasin, että askarrellaan ihan omavalmisteinen tasauspyörästö tähän keulalle. Eli meillä on tuota projektia varten nyt ensinnäkin 20 millinen akseli. Sitten on hommattu laakereita, sisähalkaisia 20, ulkohalkaisia 42. Ja tällaista hitsattavaa vesijohtoputkea. Tätä on pitempikin pätkä tuossa pihalla. Sisähalkaisia 42 milliä. Sitten meillä on lisää laakereita. Tässä on muistaakseni joku 50 millinen ulkohalkaisia ja 20 millin sisähalkaisia. Pätkä toista putkea, minkä sisähalkaisia on joku 49 milliä. Parit mopon rattaat. Kulmavaihteen rattaita. Näitä sai ostettu ihan tällaisena kappaletavarana. Muutamat räikän nivelpäät. Ja sitten vielä yksi kappale 16 millin pitkiä hylsyjä. Eli tarkoitus on nyt tehdä tasauspyörästöllinen etuakseli, jossa on toi kytkettävä etuveto. Se itse tasauspyörästö tulee tämän 50 millisen putken sisään. Se on tarkoituksena vähän isompi, että me saadaan mahtumaan nämä kaikki rattaat sinne. Perusrunko akselille tulee tästä 4/2. Mä laitan tuohon alapuolelle linkin näihin pikkurattaisiin ja laakereihin sekä näihin räikkäpäihin sitä mukaan, kun ne tulee tähän käyttöön. Eli ei tässä kai muuta kuin lähdetään pikkasen mittailemaan ja sovittamaan näitä osia keskenään.
niin, nyt meillä olisi tasauspyörästön tämä itse tasauspyörästön osuus kasassa. Siellä on vetarit paikallaan. Ainoa, mitä tässä ei ole vielä tehty, niin ei ole lukittu näitä laakereita. Ne mä meinasin tehdä silleen, että tähän kun jäi tuommoinen pieni pykälä, niin mä lyön vasaralla tästä parista kohtaa reunan sisään, niin sitten tuo laakeri ei pääse pois tuolta. Seuraavaksi tähän pitäisi tehdä itse se etuakselisto, mihinkä sisälle tää tasauspyörästö ja vetarit tulee. Mut se on toisen videon aiheena. Tuossa alapuolella on linkkiä näihin laakereihin ja pikkurattaisiin, mitä tässä ollaan käytetty. Me nähdään ensi viikolla muiden videoiden merkeissä. Olkaahan terveenä. Moro!